Olen hammaslääkäri Jukka Tikamäki Pyhäjärveltä. Olen ehdolla Pohteen aluevaltuustovaaleissa. Numero on 2378. Olemme nyt Pyhäjärvellä keskuskoulun lukio pihalla ja nyt kunnat, niin Pohde kuin kaupungit ja kunnat joutuvat tekemään hyvinvointisuunnitelman ja ne poikkeaa tai samat asiat on molemmissa ja tavoitteena on, että nämä hyvinvointisuunnitelmat tulisi yhteinen, jolloin voitaisiin yhdistää kuntien ja Pohteen hyvinvointisuunnitelmat ja tämä lisäisi yhteistoimintaa sitten kuntien ja Pohteen kesken ja saattaa paremmin tuloksiin. Hyvinvointisuunnitelmathan pitää sisällään niin kuin hoidot, mutta myös sitten liikunnan eri palvelut, nuorisotoimen ja kaikki palvelut tämän osalta ja silloin saadaan lopputuloksissa parempi tulos. Kiitoksia.